No niin, nyt näytös tänne. Lepalla heissä. Mä oon niin ilos, kun sä oot, ettei me olla huolella. Chillisti vaan. Ei haittaa mitään. Kuola. Toi on epämiellyttävä kohta. Pitkä se on nyt. Toi oli vähän turha pitkä, mutta tuu vaihtaan se sitten. Ei koskaan tiedä, että kuinka paljon tulee. Sitten purskuttelet sitä minua. Purskuttele ministä. Ilme.